Mä en ole saanut millään tavalla niin kuin kodin perintönä mitään tämmöistä retkeily- tai luontoinnostusta, mutta mulla on ollut joku semmoinen kummallinen niin kuin luontokaipuu, tai siis siinähän ei ole mitään kummallista, että on luontokaipuu, mä uskon, että se on kaikilla ihmisillä, mutta että me on niin kuin tarttunut tavallaan sellaisiin hetkiin, missä on ollut jo lapsena mahdollista päästä johonkin, niin kuin, johonkin luontoon liittyvään, mutta ei ollut mitään partiotaustaa, ei mitään sellaista. Kunnes sitten olin mukana Joensuussa seurakunnan nuorisotyössä ja siellä sitten nuorisotyöntekijä Tiina miehineen rupesi järjestämään sitten tällaista niin kuin kaikennäköistä retkeilyaktiviteettia. Käytiin melomassa Jongunjoella ja kirkkoveneellä soutamassa kolovedellä ja rakastuin niin kuin siihen konseptiin ja koin niin kuin hyvin voimakkaasti itselleni ne oli ihania kokemuksia. Ja niinpä tämä samainen Jarkko Riikonen sukunimeltään, myöskin Outward Bound-ohjaaja, sitten yhtenä kauniina päivänä ilmoitti, että nyt on tämmöinen koulutus tuolla Ahvenanmaalla, että sun pitäisi sinne lähteä. Ja se oli OB-ohjaajakoulutus. Mä olin 23-vuotias, nyt siis hirvittää kuinka nuori, ja varmasti siis olin nuorimmasta päästä sitä porukkaa. Ja melottiin sitten siellä Ahvenanmaalla viikkoja, siihen pari koulutuspäivää päälle. Se oli sen aikainen semmoinen niin kuin ohjaajakoulutus. Siitä se oli siis todella vaikuttava kokemus mulle, ja halusin ehdottomasti lisää, ja sitten jatkoin tonne luontoelämys- ja seikkailutoiminnan erikoistumisopintoihin heti seuraavana vuonna. Ja siitä asti olen sitten tehnyt kaikennäköistä kurssia. Siis kaikennäköistä kurssia, siis kaikennäköistä EP:hen liittyvää. Olen ollut siis ohjaajana erilaisilla kursseilla, mutta ennen kaikkea olen käyttänyt sitä itse työssäni erityisopettajana ja nyt myös sitten psykoterapeuttina. Tässä on oikeastaan kaksi tällaista isoa merkittävää juttua mun elämässä, eli siis tämä ihan oma polku, että kuinka, millä tavalla se on vaikuttanut elämyspedagogiikka ihan mun omaan kasvuun ja omaan, niin kuin, omaan identiteetin muodostumiseen. Mä en ole koskaan kokenut olevani mitenkään hirveän rohkea tai mitenkään kauhean seikkailullinen, mutta mä oon saanut elämyspedagogiikasta sellaisia itsensä voittamisen kokemuksia, ja olen oppinut hurjasti taitoja, mitä tosiaan en ole saanut millään tavalla niin kuin kodin perintönä, niin kuin vaikka erätaidot, joita mulla ei siis mitenkään niin kuin sisäsyntyisesti ollut tai kasvatuksen puolelta ollut. Ehkä se vahvin juttu kuitenkin sillä henkilökohtaisen kasvun polulla on ollut se, että tämä on myös semmoista toimintaa, missä jotenkin ihminen on niin kokonaisvaltaisesti läsnä, että hirveän monessa muussa asiassa me ollaan tässä meidän kulttuurissa semmoisia puhuvia päitä tai jotenkin siis mieli ja keho on jotenkin vähän keinotekoisesti erotettu toisistaan. Ja näissä tämmöisissä seikkailuaktiviteeteissa ja elämyspedagogiikan parissa tunnen oloni aina hirveän kokonaiseksi riippumatta siitä, onko itse osallistuja vai onko ohjaamassa. Ja mua rupeaa itkettää tämä, koska se on niin vaikuttava juttu. No sitten ammatillisesti. Joskus on sanonutkin, että näissä, että kun on vienyt siis oppilaita ihan vaelluksille, että ollaan oltu teltoissa yötä ja vaellettu muutama päivä, että ne on niin pedagogisesti niin päräyttäviä paketteja. Ne on toki ollut pidempiä prosesseja, että se ei ole mitään, että suoraan lähdetään maastoon, vaan ne on aina prosesseja, missä niin kuin oppilaita valmistetaan siihen ja koska varsinkin erityisopetuksen puolella se iso työ on monesti siinä, että miten saadaan kaikki mukaan ja olen halunnut aina tehdä sen sillä tavalla, että kaikki lähtee mukaan ja ollaan kyllä siinä sitten onnistuttu niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa on niitä päässyt tekemään. Mutta että en ikinä olisi saanut sellaisia tuloksia aikaiseksi, mitä on elämyspedagogiikan avulla saanut ja kun keksin sen keinon, että miten sen voisi kertoa ihmisille. Mutta mä toivon, että lapsilla ja nuorilla olisi mahdollisuus päästä mukaan tämmöiseen toimintaan. Ja kuten kuvasta näkyy, niin sydämestäni sitä suosittelen.
elämyspedagogiikan vaikuttavat tekijät mun mielestä on, aloitan tästä ryhmästä, joka toki siis vaikuttavia ryhmäprosesseja voi olla muuallakin kuin elämyspedagogiikassa ja olen niitä muuallakin kokenut, mutta se eräolosuhteet yleensä nopeuttaa sitä prosessia huomattavasti. Se ikään kuin lempeästi pakottaa ihmiset yhteistyöhön silloin, kun se haaste on sille ryhmälle sopiva. Se ei saa olla liian helppoa, mutta se ei saa olla liian vaikeaa, jolloin sitten ihmiset saa niin kuin omat voimavaransa käyttöön. Ja ehkä tähän tämmöisen niin kuin lähikehityksen vyöhykkeeseen, tai puhutaan mukavuusalueesta tai epämukavuusalueesta, niin kuin sille osuminen on se tärkeä juttu, kun tämmöistä toimintaa tai tämmöistä pedagogiikkaa käytetään. Eli kuten jo tuossa sanoin, että sen täytyy olla riittävän haastavaa, mutta ei kuitenkaan liian haastavaa, jolloin ihmisistä löytyy niitä voimavaroja, joita ne ei ole ehkä itse tiennyt itsessään olevan, minkä on siis kokenut myös omakohtaisesti ja nähnyt monta kertaa sen tapahtuvan sitten, kun on ollut nuorten kanssa tuolla maastossa. Ja siis myös aikuisten kanssa, ihan kaikenikäisten kanssa. Eli siis, mitäs mä jo mainitsin, ryhmä, sitten tämä omien voimavarojen löytyminen, toimijuus. Ja sitten ihan tämä niinku kehollisuus, mikä tulee sen fyysisen toiminnan kautta, on yksi ehdottomasti semmoinen tekijä, mitä ei niinku pidä väheksyä. Eli uskon ihan siihen, että se niinku tietty määrä semmoista rasitusta ja se, että omaa kehoa vie jonnekin niinku hyvin konkreettisesti ja ehkä yhteistyössä toisten kanssa, niin se on niinku hyvin vaikuttava elementti. Eli siis toki ihan haasteita voi sisälläkin rakentaa, mutta luonto on niin kuin, sillä ei ole kilpailija niin kuin missään. Että se jotenkin ehkä riisuu ihmisestä jotakin sellaista, mitä meillä helposti, mitä me helposti kannetaan mukana täällä sisätiloissa. Se järjestää tietysti semmoista aitoa seikkailua, että ne ei ole mitenkään, vaikka säävaihtelut on sellaisia, mitä niin kuin kukaan meistä ei voi suunnitella etukäteen. Meistä, ketkä tuollaista seikkailutoimintaa järjestetään. Niin, ja sitten tietysti ne terveysvaikutukset, mitkä tulee siinä, mitkä voi tuntea, varsinkin kun siellä maastossa ollaan riittävän pitkään, semmoinen helpotus, mikä ainakin mun kehossa tapahtuu, kun saa olla luonnossa. Niin, se on tärkeä elementti ja sen takia niin kuin suosittelen tosi paljon, vaikka ryhmäprosesseja voidaan järjestää sisätiloissa, niin ei ole luonnon voittanutta. No miten sitten opettajan työssä tätä elämyspedagogiikkaa voi soveltaa, niin tietysti ihan hirveän monella tavalla. Menemällä mahdollisimman paljon ulos luontoon. Mutta kyllä minä haluaisin sen mahdollisimman suoraan sanoa, että menkää yöksi sinne maastoon, vaikka se vähän vaivaa vaatiikin, varsinkin ensimmäisellä kerralla, mutta ei ole sen voittanutta. Eli kyllä ne kaikkein tehokkaimmat jutut on ollut niitä, kun ollaan ihan pois siitä normaalista arkiympäristöstä ja niin kuin syödään ja nukutaan siellä maastossa, mutta siihen saa helposti rakennettua semmoisen prosessin, joka kestää vaikka koko lukuvuoden tai koko yläasteen, että aloitetaan päiväretkillä, joita on kuitenkin suhteellisen helppo järjestää jo pelkästään ruoan laittaminen luonnossa, vaikka retkikeittimellä tai avotuleella on siis aktiviteetteja, mitkä on hirvittävän helppo järjestää ja jotka on tosi tehokkaita, koska ne on hyvin ryhmäyttäviä jo itsessään. Ei tarvitse niin kuin mitään sen kummasempia temppuja kuin se vaikka, että tämän päivän kouluruoka syödään maastossa. Sitten siihen voi rakentaa ympärille hirveästi kaikkea niin kuin niiden ruokamäärien laskentaa ja menyyn valintaa ja tulenteon taitoja ja suunnistusta ja siis näitä on valtavan helppo integroida
kaikki oppiaineet, se ei oikeastaan ole yhtä ongelma. Ja sitten vaikka jonkun, että jos niin kuin huolestuttaa se ajankäyttö, niin siis ihan tavallisia oppitunteja voi pitää myös luonnossa, jos kokee tarvetta sille, että täytyy vielä jotain, niin kuin, vaikkapa matikkaa laskee, niin sehän onnistuu hyvin myös siellä eräolosuhteissa. Ja vielä tämmöinen niin kuin käytännön asia, niin on se, että pukeutumisen opettaminen lapsille, joskus myös aikuisille, että miten, niin kuin sinne, miten ulos pukeudutaan, koska se vaikuttaa hirveästi siihen niin kuin, että miten siellä viihdytään. Ja itse asiassa sekin voi jo vahvistaa semmoista niin kuin, ihmisen tunnetta siitä, että voi vaikuttaa itse omaa elämäänsä. Kuulostaa ihan kauhean yksinkertaiselta jutulta, mutta se ei niin kuin loppujen lopuksi sitä ole. Sekin on taito, jota voi opettaa. Siis asia, mikä on jäänyt, siis on paljon jäänyt mieleen, mutta asia, mikä on jäänyt mieleen siitä, kun olen ollut itse osallisena elämyspedagogisessa ryhmäprosessissa, niin on siis semmoiset niin kuin omaa elämää. Et siellä on niin kuin syntynyt joitakin semmoisia oivalluksia omasta elämästä, jotka on johtanut johonkin elämänmuutokseen. Että keveimmillä ehkä jotain sellaista, että tällaista haluan tehdä työkseni enemmän tai tällaisen mahdollistamista haluan tässä elämässä tehdä. Mutta ihan siis tämmöisiä niin kuin oman elämän henkilökohtaisia merkittäviä käänteitä, niin jotenkin valmius niihin on syntynyt siellä. Ja se on kyllä aika iso juttu. Ja sitten ammatillisesti, no mulla on yksi tarina, mitä me on kertonut monta kertaa. Siis meillä oli semmoinen prosessi ysiluokkalaisten kanssa, jossa oli sitten mukana semmoinen yksi oppilas, jolla oli hirmu voimakas taipumus lintsaamiseen, tai siis taipumus oli niin kuin jäädä pois kaikesta, mikä tuntui vähänkin hankalalta. Ja me sitten toisen Outward Bound-ohjaajan kanssa sitten tätä prosessia rakennettiin, ja rakennettiin sitä tosi pienillä askelilla niin, että se osallistuminen oli aluksi tosi kevyyttä. Me käytiin esimerkiksi laskettelemassa tai laskemassa laudalla ja päiväretkillä, niin että ne oppilaat sai kokemusta siitä, että tämmöinen eräily on ihan turvallista. Ja me käytiin avaanto uimassa, jossa tuli tämmöinen pieni haaste sitten, mutta lyhytkestoinen, ja ne sai ikään kuin kokemuksia siitä, että joku asia tuntuu tosi hankalalta, mutta sitten kun sen tekee, niin siitä tulee tosi mahtava voittajafiilis. Ja niin tämäkin poikainen sitten lähti mukaan vaellukselle. On aivan varma, että jos oltaisiin suoraan lähdetty sinne ilman tätä prosessin rakentamista, niin hän ei olisi tullut, koska hän jäi pois kaikesta, mikä oli vierasta ja hankalaa. Ja sitten oli toisena päivänä semmoiset aivan valtavat portaat, ja kun on kyse oppilaasta tai nuoresta, joka ei harrasta liikuntaa ollenkaan, on ensimmäistä kertaa vaelluksena, niin ne portaat oli tosi rankat, ja sen niin kuin näki, että nyt ollaan ihan voimien äärirajoilla. No sitten porukka kannusti, me ohjaajat kannustettiin, ja hän pääsi portaat ylös ja leiripaikkaan, ja sitten kun meillä oli illan reflektointikeskustelu ja kysyttiin häneltä tai kaikilta, että mikä oli merkittävä hetki tänä päivänä tällä meidän seikkailulla, niin tämä nuori mies sitten kertoi, että, ja tämä itkettää minua joka kerta, vaikka minä olen kertonut tämän 20 kertaa, että mä opin sen, että vaikka on sellainen olo, että ei pysty, niin mä opin sen, että mä pystyn kuitenkin. Ja se oli siis sinänsä jo jotenkin tosi vaikuttava hetki, mutta tämä samainen nuori sitten tuli, peruskoulu oli päättynyt ja hän tuli käymään, näitä mun vanhoja oppilaita tuli käymään meillä. Ja sitten kyselin kuulumisia, kun oli siirtynyt ammattikouluun, ja sitten tämä nuori sitten kertoi, että oli aluksi hirveän vaikeaa ja teki mieli jäädä kotiin. Mutta sitten hän muisti sen hetken siellä portailla, kun hänestä tuntui siltä, että hän ei pysty, ja hän pystyi kuitenkin. Ja sen avulla hän on jaksanut mennä myös sinne kouluun. Niin jotenkin tuohon tiivistyy kaikki. Niin, se on jännä, kun
monessa koulutuksessa on käynyt läpi näitä Kurt Hahn, eli elämyspedagogiikan isän tai kehittäjän teesejä, mitkä on ollut silloin 1940-luvulla ikään kuin ollut häntä ohjaamassa tämän menetelmän kehittämistä, missä on ollut liikkumisen liika helpottuminen ja käden taitojen unohtuminen ja sinnikkyyden vähentyminen ja mitä näitä kaikkia nyt oli. Että ne asiat, mistä hän on ollut huolestunut 40-luvulla, niin on toki siis, että nyt meitä naurattaa, että kyllähän 40-luvun lapset on niin kuin osannut sitä ja tätä ja liikkuu luonnossa ja ne on ollut niin kuin aktiivisia, mutta että nyt ne on niin kuin ajankohtaisempia kuin koskaan mun mielestä. Ja jo pelkästään luontoyhteyden vahvistaminen, että jos me meinataan tämä planeetta pelastaa, niin mä en näe siihen mitään muuta reittiä kuin se, että meidän pitää muistaa, että me ollaan osa luontoa. Me ei olla käyttämässä täällä luontoa, me ei olla täällä. Luonto ei ole meidän palvelija, vaan me ollaan osa luontoa ja meitä ei voi erottaa. Ja mun mielestä sitä vahvistetaan sillä tavalla, että opitaan olemaan siellä elämään niin kuin luonnossa ja osana luontoa.